käymään mopolla kaupassa. Pitkästä aikaa. Mopolla kauppaan. Onkohan täällä vielä virtaa? Hyvin. On siellä vielä sen verran virtaa, että päästään. Hanskat käteen, siellä on pieni pakkane ja tullut lunta. Luntakin on tullut. Joo. Lunta tulee! Visvaa! Thank you.
Huh. Huh, tuo ovikin on ihan paskan. Joo, ei täällä oikein mopoilukeli vielä. Ei oikein mopoilukeli vielä, visvaa tulee lisää. Ja aika röpelöistä ajella tuolla. Lunta on vielä. Huhhuh. Huhhuh, mistä tässä peruuttaa? Hälytin päälle, jos joku sit kolhii, niin ainakin pelästyy. Oi. Joo. Korona. No niin, kaupassa käyty. Saisko nää tästä pepsit ensinnä? Pakkohan sitä pepsiä on ostaa. On siinä vielä yksi vanha pullokin. Joo. Rahat rupee taas olemaan loppu. Pitäis vielä viikko ainakin kitkutella. Mut joo, tollasia nakkeja popsin. Mikä tuo nyt on, iso vitonen. Tuli otettua ja sitten ekstran grilliknakki. Vimpeli pompeli. Vähän sipulia, normisipulia välillä. Oi, painovoima taas. Painovoima kiskee kimppuun. Jäävuorisalaatti. Sitten kevyt punalappusta Atria jauhelihaa. Täytyy heti paistaa nää ennen kuin ne menee uudella pannulla. Voisi vaikka paistaa tai sitten tuolla paistetaan ennemmin tolla. Tosta on helpompi kaataa rasvat pois. Joo. Kevyt jauheliha. Sika. Nautasikaa. Sitten vähän kastiketarpeita. Piti ostaa ihan jollain 20, niin näähän maksaa taas yli 30. Herkästi se summa kasvaa, kun sieltä vaan nappailet. Vaikka yritin ihan halpoja tuotteita ottaa. Mitä enemmän tuotteita, niin sitä enemmän menee rahaa. Ruokakermaa, ruskea kasti, jos tekis vaikka kastia jotain. Sitten wokki-vihanneksia. Ei nääkään muistaakseni ollut kuin vähän reilun euron, ettei nää niin kalliita pitäisi olla kumminkaan. Sitten ostin peruja välillä, jos vaikka paistin peruja sais tehtyä. Joo, semmoset. 33 euroa melkein maksoi nää. Kyllä on kallistunut taas. En tiedä. Oliko tässä sinne pullo? Vähennykset. Unohtiko sinne vähennykset? On tossa pullon palautus onneksi. Joo. Kyllä. Näillä pitäisi viikko kitkutella. Vaan tuolla nyt jääkaapissa onneksi jotain, mutta vielä jäi rahaa sellaiset. Mitähän olisi jäänyt, kun ei osaa laskea. Vähentäkää 33 euroa, vai mitä se on, niin 47 eurosta. Vähän reilu. No suunnilleen se 10 jäi rahaa. Olisiko 15 euroa suunnilleen jäänyt rahaa? Hyvin pärjää viikko. Se on ostettava vaan jauhelihaa ja nuudeleitahan on. Ei tässä nälkään kuolla, mutta pitäisi saada sitä nautintoa vähän mitä syö, niin ei vitti ihan pelkkää nuudelia syödä. Et kyllä se on mukava laittaa jotain sekaa, esimerkiksi jauhelihaa. Mutta näihin kuviin, siellä on taas visvaa tulee lisää. Visvaa tulee taas lisää. Mutta hyvää viikkoa kaikille.
Huh. Onkohan joku syöpä, kun laihtuu vaan.